mäkin olin päällä. Joo. Joo. Okei. Okay. Eli kiilat kaikkia. Ei. Justi noin kiilataan. Mä pysyn silti kakkosena saan. Hei! Noin niin. No joo, menipä huonosti. Jarrutin aivan liikaa. Terve! Tere! Ota mun reikä näin käännönä. Pistää toinen reikä. Tosa on painottuna. Niin. Kiitti kiilauksesta. Suoraan seinään ja p***ka. Meni. Ei ollut seijaa tarvita. Total tämäkin 84 senttiä yhdessä isoa. Onko Heikki sulla autoriitto? Ei, joo, kyllä mä kulkee ihan ok, mutta niin, mä vaan töskäilen välillä, niin 9 sekuntia pakkaa sinun. Nonni! Vittu! Meneekö Jukka kokoon? Joo. Se siitellei mua radan. Ei tää nyt oo koko ajan päällä tää mun mikki, kun ei oo tossa selän takana jengiä puhumassa. Pättistää nähty paljon, että minne meidän rauta. Ulkorataan tyhjäksi. Tää on. Älkää kolaako mun edessäsi. Tossa nyt meni vähän turhankin seipistä. Oh, peruuttaen maaliin. Eikö? Kumpi meni? Hieno. Lol, mä menin lopussa sun eelle. Joo, mä spinnasin toissa, mun piti peruuttaa mennä maaliin. Joo. Mä meinasin tosi sun eteen, mut mä en käsin väärään suuntaan. Oh no!